Olen Mikael Järvi, olen Suomen maajoukkueen kapteeni ja vasen laitahyökkääjä. Urheilu on minulle kaikki kaikessa. Minulle salibändi on lähes yhtä tärkeää kuin oma perhe. Olen kaveri, jolla on paljon energiaa. Nautin treenata kovaa. Jos en saisi urheilla, kiipeilisin seinille. Tavoite on tärkeää, mutta vähintään yhtä tärkeää on se yhdessä kuljettu matka. Kapteenina minulle on tärkeää johtaa omalla esimerkillä. Treeneissä ja peleissä on tärkeää antaa itsestään 100%. Joukkue tulee aina ensimmäisenä. Vietämme erittäin paljon aikaa joukkueena, jotta olemme valmiita ja kasvamme joukkueena. Treenaamme erittäin kovaa, jotta me ansaitsemme menestyksen. Viikossa on 6 joukkueharjoitusta ja itse reenaan 4 kertaa lisäksi. Erityisesti keskityn jalkoihin, että säilyisi voima ja nopeus. Iltaisin venyttely on tärkeää, jotta pysyn kunnossa. Urheilussa ei ole oikotietä, siksi olemme hyvin valmistautuneet ja tehneet paljon töitä, että olemme huipulla. Olen erittäin ylpeä siitä, että saan edustaa maatani. Se on tärkeä asia minulle ja perheelle. Henkisesti olen vahva. Jos mieleeni tulee negatiivisia ajatuksia, sanon itselleni seis. Pyrin sanomaan itselleni, sinä pystyt, sinä voit, sinä osaat. Yritän omalla esimerkilläni herättää joukkuetta. Pelaajana en koskaan luovuta. Jos olen jäljessä, pyrin löytämään tien, että voitan. Kun kesällä hikoillaan yhdessä, tuntuu erityisen hyvältä voittaa joukkueen. Minusta on hauskaa ja dikkaan urheilla ja nautin joka hetkestä.